Heippa, mun avuntilaus tuli ja mä näytän näitä tuotteita. Ja alle jätän linkin, kuinka näitä voi tilata, jos haluaa. Ja se linkki menee mun blogiin, josta saa lisätietoja. Ja aloitetaanpa sitten. Mä näytän nämä, että näette vähän luonnossa näitä tuotteita, ja koska ne on joskus vähän erinäköisiä kuvastossa. Ja tässä on ekana tämä, mitä mä oon eniten odottanut. Mä teen tästäkin blogiin vielä jutun, että siellä voi käydä katsomassa. Tää tulee tällaisessa vielä pehmustukset tässä päällä. Tää on siis Avonin Luxe-sarjaa. Todella kaunis paketti. Ja tää on siis korostuspuuteri. Shimmer powder. Ja tää on niin nätti. Tää on niinku tällaista. Tässä on tällainen tekstuurikin tässä. Ja mä koitan, saisinko mä vähän otettua. Mä tosiaan haluan tämän kuvata vielä blogiin, että koitan tästä reunasta varovasti, jos mä saisin. Ja mä laittaisin tätä niinku tähän kohtaan sitten. Ja sitten myöskin kulmaluulle voi laittaa. Ja on todella nätti. Aivan ihana. Tuolla oli hintaa joku ehkä 15 €, että jos verrattain aika vähän. Sitten mulla oli Luxe-sarja toinenkin tuote. Tämä on eyeliner ja väri on Black Luxury. Ja se on tämän näköinen. Ja mä oon nyt päättänyt opetella käyttämään nestemäistä rajauskynääni. On todella tumma väri ainakin, niin kuin näissä yleensä on. Ja katsotaan, kun se kuivuu, että kuinka se pysyy. Sitten on tällainen kynsien koristelusetti. Nämä meni muistaakseni asiakkaalle, mutta mulla on itsellä nämä myös, niin mä oon... Täällä on siis tällaisia pieniä... Tää maksaa jonkun 5 €. Niin mulla on tuossa yhdessä kynnessä niitä laitettunakin. Ja tästä kynsihommastakin tulee blogijuttu, että kuinka mä oon ne laittanut. Niin sieltä voi käydä katsomassa. Mutta tosiaan pinsetit ja sitten näitä erilaisia timantteja. Tämä ei näy nyt kovin hyvin, mutta mä en viitti avata näitä, koska nämä ei tosiaan jää mulle. Mutta blogista löytyy kuvia sitten noista tuotteista. Sitten mä annan tästä nämä, näytän nämä taas nämä pakolliset suihkukeelit. Tämä on Mystique. Tuosta näkyy nuo tuoksut, jos näkyy. Vähän kiiltää, kun rupesi aurinko. Tai tänään on paistanut oikeastaan koko päivä. Sitten on nämä isot pullot, mitkä tuli nyt uutuutena näissä pumppupulloissa. Ja nämä on nyt sitten 720 milliä, vaikka kuvastoissa lukee 750, mutta se korjaantuu kuvastoihinkin pian, että olisiko se 6:sta tai 7:sta lähtien sitten oikein, mutta ne ei tosiaan ole 750 milliä. Ja sitten oli nämä jännittävät itse ruskettavat tuotteet. Näistäkin teen blogiin varmasti jotakin juttua, jos sen sitten erillistä videota. Että tässä on bronzing mousse, eli itse ruskettava vaahto. Ja tätä kokeilen todella mielelläni. Ja sitten oli tämä, mikä sopi myös kasvoille. Ja light ja medium on tämän. Ja mä en nyt näitä voi kokeilla, koska mä en halua mitään ruskeita länttejä. Että tässä on ihana sellainen tropiikin tuoksu. No täällä lukeekin, että tropical fragrance tai jotakin tropiikki juttuja. Niin se on semmonen. Ja tää ei nyt tästä läpi ainakaan tuoksu vielä miltään, mutta yleensähän noissa on joku tuoksu sitten.
Sitten mulla on täällä Anio Ultimate 7S Lifting Complex, tällainen seerumihan tämä on. Ja tää on se sama, mitä mä jo eilen mä illalla kokeilin. Mä otin itsellekin tällaisen ja näitä meni sitten asiakkaan. Täällä on tää munuma. Niin, tää tulee tällaisessa pipettipullossa. Tästä saa painaa ja sitten sieltä tulee sitä tuotetta. Ja tää on tosiaan seerumi. Mäpäs luen täältä, mitä tästä sanottiin. Kohottava yhdistelmä, käyttö. Levitä aamuisin puhdistutuille kasvoille ja kaulalle ylös ja ulospäin suuntautuviin liikkein. Käytä pelkästään tai NU-kosteusvoiteen alla. Jos aine aiheuttaa kutinaa, pidä 15 minuutin tauko pesun ja levittämisen välillä tai käytä säästeliäämmin, ei lasten ulottuville. Ja mä tosiaan kokeilin tätä jo illalla ja mulla ei tullut mitään oireita tästä muuta kuin että sellainen sileä iho. Ja jossain luki, että tämä sopii niin kuin meikin alusvoiteeksikin. Ja koska tämä on vähän vanhemmille, mä en muista oliko tämä 45-vuotiaista ylöspäin, niin mä käytän tätä ihan silloin tällöin vaan ja ihan kuuriluontoisesti. Ja tämä on tällaista valkosta. Ja sitten tietysti kun sen levittää, niin se muuttuu ihan läpinäkyväksi. Ja todella hyvin imeytyy. Ja tätä ei tosiaan tarvitse laittaa paljon, että tämä on riittoisaa ainetta. Ja tässä on kevyt tuoksu sellainen. Ihan ok. Ja tosiaan näin nopsasti imeytyy. Ja tähän voi sitten laittaa meikin päälle. Tai sitten yövoiteen riippuen siitä, mihinkä on menossa. Sitten seuraava voide. Anio Clinical edelleen. Tämä on Absolute Even. Ja tämä on niin kuin ihonsävyä korjaava voide. Ja mä käytin tätä viime vuonna, koska mulle tulee, aina kun vähäkään aurinko paistaa, niin mulle tulee tähän, no nyt mulla on meikki, mutta tähän tulee sellaisia niin kuin maksalaikkiä. Ja sitten ylähuulen ylle. Niin tätä kun mä käytin viime vuonna, niin ne hävisi. Ja nyt ne on tullut takaisin, niin mä ostin tätä taas. Että tässä nyt on varmaan puoli vuotta, että en ole käyttänyt. Niin sitten ne tuli tosiaan takas, mutta nyt alan taas käyttämään tätä. Ja katsotaan, lähtisikö ne taas pois. Tosiaan tämän näköinen tuote. Tätä saa seeruminakin, mutta mulla oli riittävä tämä voide. Että jos on oikein pahoja läiskiä, niin sitten varmaan kannattaa se seerumi ottaa. Sitten näitä mulla on tässä useampikin. Nämä on sitä hiuksiin jätettävä arkan öljyhoito. Ja näitä mulla on itsellä jatkuvasti käytössä. Ja näitä on mulla blogissakin yleensä myynnissä, koska tää on niin loistava tuote. Ja näitä on tässä tosiaan useampi. Osa menee blogimyyntiin. Sitten on kaksi tällaista. Nämä on samanlaisia kasvovesiä. Tässä on valkoista teetä ja jotain muuta. Ja tää on ihan perus ja tää oli tosi edullisia nämä, että sen takia otin. Ja nämä oli nyt 30 plus vuotiaille ja nämä oli tuota Natural-sarjaa. Ja samaa sarjaa. Myöskin 30 plus vuotiaille on tämä silmänympärysvoide. Ja edelleen muutaman euron. Ja todella kiva kokeilla tätäkin. Mä en tätä vielä avaa, koska mulla on muutama silmänympärysvoide siellä vielä kesken. Sitten oli vielä täällä. Täällä oli tällainen vartalon kuorintavoide, edelleen muutaman euron. Ja tää on tosi riittoisa purkki, tää on 200 milliä. Ja tää on Garden of Eden. Aivan ihana tuoksu. Niin kuin nyt vaan voi arvella, miltä Edenin gardenissa on tuoksunut, niin ihana koklata
tuota. Ja sitten on vielä meikkituotteita. Ja mä näytän tämän vielä. Tässä on hiusmaski. Planet Spa-sarjaa. Ja tätäkin on kiva kokeilla yllättäen. Mä käytän hiusmaskia joskus ihan hoitoaineenakin, että kun on niin käsitellyt hiukset, niin käytän ihan sitten joka pesussa. Sitten on tällainen jännittävä tuote. Tää on ryppyjen täyttövoide. Mutta nyt kun mä oon käyttänyt sitä Avonin NU-sarjan voidetta, niin mulla ei tällä hetkellä oo ryppyjä. Että mä todellakin odotan, että ne tulevat takaisin. Pääsee tätä testaamaan. Ja mitäs tästä sanottiin? Täyttöaine rypyille, käyttö. Levitä aamuisin puhdistetulle kasvoille suoraan rypyille. Jos kihelmöltiä ilmenee, odota 15 minuuttia puhdistuksen jälkeen tai käytä säästeliäämmin. Ja mä en tiedä, näkyisikö tuosta tuo. Ei se taida näkyä tuo sisältölista. Wow, tää on tällainen niinku viistopäinen kynä. Tää näyttää itse asiassa vähän joltakin piikiltä, sellaiselta botox-piikiltä, mutta täällä siis ei ole mitään piikkejä. Ja tätä ilmeisesti pyöritetään täältä. Tuolta näkee, kun se lähtee se aine sieltä tulemaan. Ja koitetaan pikkusen tuohon. Tää on tällainen joustava tämä pää. Että tätä ei tarvitse yhtään pelätä. Täältä ei tosiaan tuu mitään piikkiä. Ja ihan läpinäkyvä on tuo tuote. Ihanan pehmonen. Tää heti täytti niinku tän mun kädenkin. Harmi, kun tää ei varmaan näy sinne, mutta ei nyt ainakaan tunnu mitään kihelmöintiä. Tulis nyt jo ryppyjä, niin pääsis tuota kokeilemaan. Sitten on, mitäs mulla on täällä? Eyeshadow pensil ja glimmer stick ja sitten on yksi tällainen ripsari. Tääkin oli muutaman euron. Tää on sitä nuorisosarjaa, mutta nää on ollut ihan perushyviä ripsareita. Sitten on yksi kynsilakka. Tää oli uutuus Platinum Top Coat. Elikkä päällyslakka. Ja tässä oli sellaista pientä, tosi pientä hiilettä, että mä en tiedä näkyykö se edes kameralle. Ja sitten tässä on kaksi tällaista, edelleen sitä Color Trend -nuorisosarjaa. Mutta minähän olen nyt nuori jälleen, koska minulla ei ole ryppiä. No niin. Elikkä tällaisen otin. Tämä on luomiväri Duo ja Glamour Eyes on tuo väri. Ja musta ja valkoinen ihan. Wow. Näissä on ihan hyvä pigmentti. Varsinkin hintaansa nähden, että kun ovat tosiaan muutama euro. Tää on hyvä sellainen ottaa mukaan. Tässä on korostusväri ja rajausväri sitten sama. Voi käyttää siihenkin tarkoitukseen. Sitten oli eyeshadow pensil. Mä näin tämän siellä. Mä luulin, että tämä on tuota huulikynä, koska tää on punainen. Mutta tääkin onkin nyt sitten luomiväri. Tää on kyllä niin, se on tuo punainen tosiaan. Tää on niin kevyt tällainen väri, että tätä varmaan voi käyttää huulipunanakin. Sitten viimeinen tuote, tää on glimmer stick ja väri on dark brown. Ja tämä taisi olla brow definer, eli kulmakarvakynä. Ja tumman ruskea tosiaan on väri.
Ja täältä saa pyörittää tuota terää lisää tarpeen mukaan. Ja mä en tätäkään nyt kokeile, koska mä en tiedä jääkö tähän mulle. Ja siinä oli kaikki. Täällä on vielä tuli jotakin tällainen näytepussukka. Ja tuo tosiaan uudistuu, tämä punainen sarja Avonilta. Tämä oli juurikin minun ikäisilleni, 35-vuotiaille. Niin tosi kiva, kun pääsee tätä kokeilemaan. Ja täällä näkyy, että on tulossa vielä seerumi ja sitten tuollainen puuteri uutuuksia. Ja tällaiset tällä kertaa. Ja jos tosiaan haluaa tilata Avonin tuotteita, näitä voi tilata netistä suoraan kotiinsa, niin jätän alle linkin, että mistä saa lisätietoa. Ja ei muuta. Kiitos kun katsoitte ja heippa!